Kattokaa, hyvä puki kävi. Mä pelasin tällä, mikäli jää, ninja, salamurhaaja, varas hahmolla. Ja se jäi tolleen omituiseen asentoon, kun mä tarttuin tuolla kiipeilyköydellä, niin tälleen se jäi ihme makkara-asentoon. Mä en tiedä mitä kävi, mutta tää näyttää tosi omituiselta. Missä se on kiinni? Mä en tajua, missä se on kiinni. Oh, no nyt se irtos. Onnistuiko se uudestaan? No se oli siinä. Ihme juttu.